Jaetu vuonna 1987. 1 Sini Gregal, 2 Grey Jinging, 3 Whippet Wood, 4 Emil, 5 Black Laukko, 6 Big Spender, 7 Keystone Patton, 8 Hayden Hanover. Lähtö hyväksytään. Parhaiten avaavat 1 Sini Gregal, 4 Emil, 2 Grey Jinging. 4 Emil siirtyy johtoon. 1 Sini Gregal seuraa rinnallaan, 2 Grey Jinging. Neljäntenä on 3 Whippet Wood, sitten 8 Hayden Hanover, 5 Black Laukko, 6 Big Spender, 7 Keystone Patton. Ensimmäisessä karteessa 4 Emil johtaa, takanaan 1 Sini Gregal, toisella 2 Grey Jinging, sitten 3 Whippet Wood, 8 Hayden Hanover, 5 Black Laukko, 7 Keystone Patton, 6 Big Spender. Etusuoralla on 500 täyttymässä ja mennään 13.02. Grey Jinging siirtyy kärkeen. 4 Emil seuraa jonossa, kolmantena 1 Sini Gregal, toista tulee nyt 3 Whippet Wood. Seuraavina 5 Black Laukko, 8 Hayden Hanover, 6 Big Spender, 7 Keystone Patton. Etukaarteeseen 2 Grey Jinging pitää johtopaikkaa, takanaan 4 Emil, toisella nyt ilman vetoapua 3 Whippet Wood, toiseen ulos 5 Black Laukko. Kolmannessa sisällä on 1 Sini Gregal, seuraavina 6 Big Spender, 8 Hayden Hanover, 7 Keystone Patton. Viimeistä kertaa takasuoralle ja 2 Grey Jinging pitää johtopaikkaa. 3 Whippet Wood on rinnalla johtavan, takana 4 Emil, 1000 metriä 15.5. Toisessa ulkona 5 Black Laukko ja kolmannessa parissa 1 Sini Gregal, 6 Big Spender. Finlandia, jossa vuonna 1987 on viimeinen puolikas alkanut. 2 Grey Jinging pitää johtopaikkaa. 3 Whippet Wood on johtava rinnalla, 4 Emil johtavan selässä. Toisessa ulkona 5 Black Laukko ja kolmannessa parissa jatkaa 1 Sini Gregal, 6 Big Spender ja seuraavina 7 Keystone Patton, 8 Hayden Hanover. 6 Big Spender hyökkää kolmannelle. 2 Grey Jinging johtaa rinnallaan, 3 Whippet Wood, sitten 4 Emil, 5 Black Laukko, 6 Big Spender, 1 Sini Gregal. Hoppusuoraan 150 maaliin ja 2 Grey Jinging johtaa edelleen, 3 Whippet Wood, 4 Emil, 6 Big Spender, 5 Black Laukko seuraavina. 50 maaliin Grey Jinging, Emil, Whippet Wood, maalissa 2 Grey Jinging. Tämän vuoden Finlandia-ajan sankari, Ruotsin Grey Jinging. Hevosen omistaa Grey Jinging Oy ja ohjastaja on Ulle Gu. Vi gratulerar. Voittoaika 14.1. Segertiden 14 in för Grey Jinging. Ulle Gu, det såg ut att det var lite svensk taktik idag. Ja, jag vet inte det. Jag hamnar ju utvändigt och jag vet ju att det går ju inte att köra om ledningen mot en vill. Det är ju omöjligt. Man får ju försöka att köra sen i så fall. Han är myönnä oikein, että tässä oli ruotsalaista taktiikkaa. Hän ajoi ensin ulkopuolella ja sitten otti tuon piikin. Var segern solet när det såg ut. Ja, hon fick ju springa undan som hon ville till slut och det var ju tacksamt att hon fick ligga still när hon kom till ledningen. Hurdana framtidsplaner du har för Grey Jinging? Ja, det får hon bestämma själv. Hon har ju många bra lopp för hennes del. Nu när hon är i form så kan man ju åka och starta var som helst. Men ingen beslut? Nej, vi har inte bestämt. Vi får se först när hon tar den här starten. Förra gången hon var här i våras, då var hon trött och åt lite dåligt efter den här turnén. Då. Vi får se hon tar den här gången. Vi gratulerar Grey Jinging och Ulle Gu. Tack.